Oikein hyvää huomenta täältä Strömman kanavalta. Pikkusen tässä aamukalalla on pappi ja yö on hyvin nukuttu ja tänään valmistellaan tässä uutta päivää. Tänään vielä tuolla Salovapiksessa sananrukouksen ja ylistyksen illassa. On siellä vähän juontelemassa ja myös opettamassa Jumalan äänen kuulemisesta. Voiko ihminen kuulla Jumalan puhuvan? Mä vierastan hyvin paljon sellaista hengellisen elitismin aluetta, että on vain tiettyjä ihmisiä, jotka voi kuulla Jumalan äänen ja on vain tiettyjä ihmisiä, joiden kautta Jumala puhuu. Tällaisia miehiä ja naisia on olemassa. He väittää hyvin vahvasti, että Jumala puhuu vain heille ja heidän kauttaan, ja sitten vielä ne pistää siihen aika usein ukasiakin välillä perään, että jos ette tee nyt sillä tavalla, tällä tavalla kuin minä sanon, niin teille käy heikosti ja jäätte kuivana siihen omaan elämäänne. Mä vierastan tällaista asiaa. Jumala puhuu tavalla ja toisella. Jumala puhuu ihmiselle, ei millekään elitistiselle joukolle, vaan Jumala puhuu meille ihan kaikille. Ja kysymys enemmänkin tässä kaikessa on siitä, että onko mulla aikaa kuunnella Jumalan puhetta? Pystynkö ja saanko hiljentymään tosisikuntani ja onko se puheen kuuleminen vaan sitä, että minä puhun ja Jumala kuulee? Ei, kyllä se pitäisi olla ihan toisin päin, mutta se vaatii erilaisia asioita. Se vaatii hiljentymistä, pysähtymistä, rauhoittumista ja se vaatii myös sellaista niin sanottua odottamista. Psalmien kirjassahan sanotaan, että miksi mun sieluni on niin levoton? Odota Herraa. Ja tämä Herraa odottaminen, Herraa äänen kuuleminen ja sen, että Jumala puhuu meille, niin sielun hiljentyminen on edelleen se tosi tärkeä asia ja on myös tärkeä asia, jota mä haluan nyt aivan erityisesti tänä aamuna viestittää, että Jumalalla ei ole jotakin tällaisia ikään kuin ykkösluokan uskovia ja kansalaisia, joille hän ainoastaan puhuu ja heidän kautta sitten Jumalan ääni tulee meille tiettäväksi, vaan Jumala puhuu pienelle lapselle, Jumala puhuu vanhukselle, Jumala puhuu kaikessa siinä välissä oleville ihmisille ikäluokasta, säädystä, mistä tahansa koulutuksesta ynnä muusta riippumatta. Mitä Jumalan puhe sitten on? Onko se ensisijaisesti nuhtelua, onko se ensisijaisesti meidän niin kuin mollaamista ja onko se ensisijaisesti jonkun ongelmien tulemista ja aina sitä varoittamista ja pelottelemista vai onko Jumalan ääni sittenkin enemmänkin tällainen rakkauden ja armon ääni, jossa Jumala haluaa puhua meille hyvin tärkeistä asioista, mutta Jumala haluaa myös osoittaa, että hän oikeasti rakastaa ja välittää luomiseensa ihmiseen ja haluaa olla henkilökohtaisesti yhteydessä, ei vaan ryhmien kautta ja joukkojen kautta, vaan henkilökohtaisesti olla yhteydessä Jumalan kanssa. Raamatussa sanotaan Johanneksen evankeliumissa, että lähestykää minua, niin minä lähestyn teitä. Jumalan lähestyminen on tosi tärkeää ja se, että myös me lähestymme häntä ja varaamme sellaista aikaa, hiljastakin aikaa elämässä, jossa voidaan neuvotella ja keskustella ja kuunnella Jumalan puhuvan. Ja mulle nämä ainakin nämä välillä tällaiset yksinolot ja niin kuin tässäkin aamulla yksin täällä kalalla on. Sitähän voi kalaakin tulla, mutta jos se ei tule, niin ei sekään maailma siihen kaadu. Mutta tärkeää asia on se, että mun sielu saa hiljentyä päivittäin ja hetkittäin Jumalan edessä ja sitä kautta tulee myös voima elämään. Jumalan äänen kuulemisesta, Jumalan puheen kuulemisesta aloittelen tänään täällä Salossa ja jatkan sitten parin viikon päästä taas sitten syyskuun viimeisenä sunnuntaina. Huomenna tänään lähden täältä sitten kokouksen jälkeen illalla kotiin päin Kiikosiin ja rakkaan vaimon luo. Ja huomisesta alkaen sitten taas ollaan Nokian vapaan seurakunnan paimenia ja sielläkin opetellaan kuulemaan Jumalan ääntä. Mutta onhan se tärkeää, että me kuultaisiin Jumalan ääni, mutta on se tärkeää myös, että me kuultaisiin toinen toisemme puhuva ja ääntä.
tämä onkin uskovalle ja ihmiselle yleensä tosi tärkeä asia, että meillä olisi ne niin sanotut isot korvat ja hyvä sydän, joka voisi kuunnella, eikä meidän suu latkattaisi koko ajan päälle. Olen paljon puhunut tästä ennen ja muutamalla sanalla sanon nytkin, että kyllä mä arvostan sellaisia ihmisiä, jotka tänä päivänä oikeasti on läsnä ja jotka kuuntelevat, joiden ei tarvitse koko ajan pölöttää päälle, jos mullakin esimerkiksi on jotain omasta mielestä tärkeää sanottavaa, niin mä kyllä arvostan sellaisia ihmisiä, jotka oikeasti haluaa ja kuuntelee vielä kaiken keskellä. Kas keskellä. Tuolla muuten lentää iso vuohi, tai mikä lie taivaan vuohi, haikara, mikähän lie oli, mutta mä toivotan siunattua päivää ihan kaikille ja siunattua Jumalan äänen kuulemista ja varataan aikaa myös siihen, että voidaan henkilökohtaisesti keskustella ja neuvotella Herran kanssa. Aamen.